Totta vai tarua -sarjassa tutkitaan Kaakkoisrannikkoon liittyviä väitteitä. Tämän jakson väite on KTP Veikkausliigan mestariksi 2027. Totta vai tarua? Väitettä on tutkimassa Suomen Palloliiton huippujalkapallopäällikkö. TV-kommentaattori, pitkän uran jalkapallon parissa pelaajana ja valmentajana tehnyt Juho Rantala. Mä tulin Kotkaan tutkimaan väitettä KTP Suomen mestari 2027. Onko se totta vai tarua? Juhon oppaana Kotkassa toimii KTP:n kapteeni. Juhon entinen valmennettava ja hyvä ystävä David Ramadinkaje. Dave! Moi! Mitä mies? Hyvä, kiitos. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Mitä sä täällä? Mietin nyt Kotka, mahtava futiskaupunki. Mä oon tullut katsoa, miten tää kotkalainen palloilukulttuuri oikein on. Sä oot nähnyt Suomea joka paikassa, sulla on hyvä perspektiivi sanoa. No joo, muista kyllä kaikkea pyörittää. Tervetuloa tänne. Tää on hieno. Arto Pousaari, legendaari. Se on vielä aina meidän Temen mummo. Okei. Aina kaulahuivi päällä. Vuonna 2010 syksyllä, kun Teemu palasi Espanjasta Suomeen, niin mä olin HJK:ssa Teemun valmentajana. Ja Teemu oli ennen kaikkea, on ihan mahtava tyyppi. Siis mä välillä mietin, että oliko se jopa niinku maailman kiltein hyökkäjä, mutta onneksi se kentällä osaa välillä olla myös vastustajille vähän. Se on hyvin kiltti poika ollut aina. Ja mies sanoi mulle kotona, että saat lattia pitkin saat pyörittää, mutta älä nosta palloa. Ja tosiaan kun se juoksi sieltä, kun sitä haastateltiin kuule täällä jossakin. Ja kun se juoksi he mikki ja huusi, että mummo, minä rakastan sinua. No se oli varmasti aika hienoa. No kuule, kyllä sinne vedet silmää tuli. Voiko KTP voittaa Suomen mestaruuden 100-vuotisjuhlana 2027? Onko se mahdollista? Totta kai se voi. Sillä onhan täällä historiaa, perinteitä, olosuhteita, että sit vaatii tietysti myös sitä, että hankinnat on täsmähankintoja ja pitää olla niinku onnistumista myös sillä puolella. Mutta sen varmaan molemmat voidaan sanoa, että jos täällä tulisi menestystä, niin tämä on varmaan yksi Suomen makeimpia paikkoja. Et silloin täällä kannattaa olla paikalla. Joo, uskoisin näin. Tämä on kuitenkin yksi harvoja sillä kaupunkeja Suomessa, missä jalkapallo on ehkä kuitenkin se ykkösjuttu niin urheilun puolesta. Niitä ei montaa niin Suomessa. Niin. Se on hienoa. Miten Dave, kun joku nyt sun frendi soittaa, että Dave Kotka on kiinnostunut musta, että mä haluaisin tulla sinne pelaa, että jengi on hyvä ja coach on hyvä, pelaajat on hyviä, mutta mitä sanoisit Kotkasta paikkana? Lämpimiä, omalaatuisia ihmisiä, kaunista luontoa, on myös kulttuuria ja kyllä täällä on hyvä olla. Niin, kuva nopeasti auton rekkari. Tässä on siis käyty Ruotsin salmen ensimmäinen ja toinen meritaistelu Ruotsin ja Venäjän välillä. Ja oliko se suunnilleen niin aikana, kun Kotka voitti viimeksi Suomesta? Ajatellaan, että ne muuttaa joku perhe ulkopuolelta, jolla on lapsia, niin kuinka helppoa jalkapallon aloittaminen tai harrastuksen jatkaminen on Kotkassa? Meillä on ihan 3-vuotiaista eteenpäin tarjolla sekä tytöille että pojille harrastusmahdollisuudet. Ja tästä reilu tunti Helsinkiin, jos sielläkin töissä käy, niin siirtyminen on uuden moottoritien muodossa niin erittäin nopeata. Meillä on noin 650 pelaajaa tällä hetkellä ja futista täällä pääsee pelaamaan, että ehdottomasti. Ja miten sitten Kotkassa, kun siirrytään yläasteelle ja siitä eteenpäin, niin miten se koulu ja urheiluyhdistäminen toimii?
No meillä on erinomainen järjestelmä siihen, että meillä on noita urheiluluokkia yläkoululaisille. Siellä on jopa 4 aamuna mahdollisuus Okei, se on hienoa. treenata. Mutta sitten kun siitä yläkouluun mennään eteenpäin, siirrytään toiselle asteelle urheiluakatemia. Etelä-Kymenlaakson urheiluakatemia tulee mukaan ja me tehdään paljon yhteistyötä edustusjoukkojen kanssa. Niin tämä on varmaan yksi parhaita paikkoja, jossa se polku siihen edustusjoukkueeseen asti on niin kuin ihan realistisesti olemassa. Et tänä päivänäkin niin meillä 16-17-vuotiaita poikia treenaa edustusjoukkueen mukana, vaikka he pelaa Veikkausliigaa, se on semmoinen mahdollisuus, mitä ei ihan joka paikasta löydy. Luka pallo! Onks ymmärretty? Hyvä puhe oli, Luka! Oranssi pitää palloa! Itse asiassa niin kuin make juttu, mitä mä oon kuullut tässä moneen päivään, että koulumaailman ala-asteelta olette pannut pystyyn tämmöisen välituntisarjan tai jonkun vastaava. Voi kuvitella, että lapset oli aika innoissaan myös opettajien lisäksi. Oli. Lapset, se oli yleensä se just nimenomaan se päivän juttu, että mikä matsi, ketä pelaa tänään ja mikä matsi tänään. Ja siellä alettiin jo tekee seurasiirtoja kesken turnauksen. Et matsi kesti sen 15 minuuttia, 2,5 aikaa. Puolessa välissä oli minuutin tauko, sai vähän hioa kuvioita, jos tarvii. Okay. Ja sitten se loppu kellosoitto aina. Täällä me ollaan Katarinan meripuistossa. Tässä on tällainen rauhoitettu alue, missä mä tykkään käydä ruokkimassa mun kavereita, oravia ja bongaamassa myös lintuja. Se on sellainen uusi harrastus, mikä on täällä Kotkassa syttynyt. Kurre, koska KTP voittaa seuraavan kerran mestaruuden? Se on KTP ja se mahtuu 3 kirjaimeen. KTP. Voittaa ja todennäköisesti aikaisemminkin. Minä ainakin luotan. Totta kai. KTP on rauta. Totta kai voittaa junioreiden kautta ja muutama hyvä hankinta. Niin... Totta kai voittaa. 100-vuotiaan sulle kunniaksi. Hyvä KTP. Voittaa. En usko, että tulee voittamaan, mutta hienoa olisi, jos Veikkausliigassa pelaisi. No kyllä voittaa, että nythän tässä on hyvä aikaa tehdä määrätietoisesti töitä sen eteen, koota hyvä joukkue ja sitten vaan voittoa kohti. KTP, kaikki muut voit painu vittu perseeseen. Kotkassa tapahtuu ilmiselvästi hyviä asioita ja seura on menossa eteenpäin. Mä oon ihan varma, että lähitulevaisuutena kotkalaisilla on aihetta juhlaan. Kapimestaruus voi hyvinkin olla realismia 2027, mutta se, että voittaako Kotka mestaruuden, niin siitä mä en ole vielä ihan varma. Tammikuusta lähtien toimitusjohtajana ei ole ihan helpoin pesti. Mitä sulle KTP-läisyys merkitsee? Kyllä se ehkä, jos pitää niin kun tosi tiiviistä kiteyttää, niin se on tietyn tyyppistä rehellisyyttä ja niin kun rouheutta. Iso kysymys. Voiko KTP voittaa mestaruuden 2027, kun seura juhlii 100-vuotista taivalta? Kaikista tärkeintä on tietysti se, että satsataan yhä enemmän jatkossa pelaajakehitykseen, tehdään se pitkäjänteisesti. Kun me tehdään se duuni hyvin, niin mä uskon, että se tulos tulee sieltä. En halua nyt olla jumis minkään vuodenkaan, että onko se 27 vai 25, mutta siihen enemmän panostamalla niin ilman muuta. Tavoitellaan ainakin unelmia. I'm the champ, it's who I am. Like hell, I'ma take a L. I'm the champ. I'm the champ. Tavoissa pääsit viime vuonna maistaa Kotkas menestystä, että nousitte. Miltä se tuntui? No se oli aivan loistavaa. Tai varmasti ihan sama missä menestyisi, niin se on hienoa, mutta täällä se jotenkin on niin monta vuotta. Dave, Kotkalla on 2 Suomen mestaruutta, Cupin voittoja. Viimeisestä yli 40 vuotta aikaa. Sä et ollut silloin syntynyt vielä, mutta jos sä mietit, sä oot nähnyt menestystä, sä oot voittanut mitaleita, nousuja. Mitä vaaditaan, että Kotka nousee joskus Suomen mestariksi, Suomen huipulla? No siis varmasti ihan ensinnäkin paljon unelmointia. Koko yhteisöltä, seuraajohdolta, pelaajilta, yhteisöltä. Ja mä näen, että rakentaa sellainen ympäristö, mihin pelaajat haluaa tulla, missä pelaajilla on mahdollisuus kehittyä
saada koko yhteisö, yhteistyökumppanit, kaikki ihmiset Kotkassa mukaan, että merkitsee vielä enemmän tämä koko KTP heille. Ja sitten tietenkin jostain vielä vähän lisää fyrkkaa, että saa parempia pelaajia. Se on niin kuin monen asian kokonaisuus. Ja ehkä kirsikkana kakun päälle, jos siihen saisi hyökkäykseen Teemu Pukin viimeisille päiville. Mikä merkitys mestaruudella olisi kaupungille? Sillä kokonaisuudessa on tosi iso merkitys, että tämä on kaupunkimarkkinointia parhaimmillaan. Ja jos se seura pärjää vielä, niin mikä sen parempaa markkinointia? Mites koulutusmahdollisuudet nuorille ihmisille? No Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu vetovoimaisin kampus löytyy tällä hetkellä Kotkasta ja nyt meillä on parasta aikaa tuonne Kantasatemaan lähteä rakentelemaan uusi kampus, joka valmistuu 2023. Eli sinne tulee varmaan, uskallan sanoa, että Suomen modernein ammattikorkeakoulun kampus. Oletko paljon katsoa futista, mikä on sun oma laji? No mä oon enemmän ehkä pesäpalloihmisiä ollut, mutta kyllä mä oon käynyt KTP-peliä nyt katsomassa joitakin kertoja. Mä olin Mussalossa katsoa treenejä, kun siinä oli koulun vieressä tosi makea pieni kenttä, niin tuli semmoinen, että tällaisia pitäisi olla. Lapsillehan ei tarvitse olla mitään valtavia stadioneita, pieniä niinku. Mä oli ihan joku, mä itse Helsingissä asuin, mä katsoin joku, siellä oli joku lehti, siellä oli juttu jostain helsinkiläisestä perheestä. Nyt kun etätyö on merkisty, etätyötä voi tehdä, niin ne oli muuttanut Kotkaa ja sitten siinä oli vaan, että mitä niinku helsinkiläisen kaksion hinnalla saa Kotkasta. Ja sitten ne asui niinku, tiedätkö, mielettömässä palatsissa merenrannalla. Ne katsoivat, että oli sellainen, että Nyt näyttää vähän huonolta tällä hetkellä tää homma, mutta niinku, niitä toivoisi semmoista niinku jatkuvuutta ja tällaista, että saataisiin vähän niinku jengiä tavallaan, että joka vuosi ei esimerkiksi niinku vaihdu koko joukkue, vaan saataisiin jotain tiettyä jatkuvuutta, runkoa sinne. Eikä haittaa, vaikka ollaan vaikka ykkösessä kausi 2-3, sillä ei ole mitään väliä, mutta tavallaan se, että saadaan joku järkevyys tähän touhuun ja tää hissiliike saataisiin niinku pysäytettyä. Se, että voittaako 2027, niin aika epätodennäköistä, mutta että niinku, toivottavasti silloin ollaan liigas. Ja toivottavasti ollaan niinku, ei olla tässä tilanteessa niin kuin nyt ollaan tällä hetkellä. Tietenkin ärsyttää häviö, mutta pakko sanoa, että tänään mä oon ylpeä joukkueen taistelusta ja ilmeestä. Kaikki me jätettiin mitä oli. Dave, kiitos. Esittelit mut Kotkaa. Kotka on makea kaupunki. Sä oot hyvä jätkä, kaikkea hyvää. Kiitos. Tää oli mahtava juttu. Kiitos, kun opetit mulle kaiken, mitä mä tiedän jalkapallosta. KTP Suomen-mestari 2027, totta vai tarua? Se on tarua, mutta sillä ei oikeastaan väliä. Seurassa on hyvä tekemisen meininki. Mä uskon, että tulevina vuosina kotkainen futis menee eteenpäin. Mutta Kotka on makea kaupunki. Kiitos Kotka.